Terve, mä haluaisin yhden drinkin, mutta mulla on muutamia allergioita. Viljoja mä en voi vetää ollenkaan. Omena sitten kutittaa kurkkua ja makeutusaineesta tulee näppylöitä. Perunakin piertää piruusti. Riisi turvottaa ja mä oon semmonen juustovegaani ja täysin munaton. Minulla on juuri drinkki tuohon. Oikeesti? Mä en ikinä saa mitään. Ja ilmaiseksi saat. Kiitos. Vuosi sitten naapuri Mauri tuli ovelleni kysymään, saako hän kaivaa likakaivon tonttiemme rajalle. Asetin yhden ehdon. Meidän tontin kautta vedettävä viemäröinti on tapahduttava yli 2 metriä syvällä. Tämä ehto on lakiteknisesti pätevä. Minulla on ollut pitkään kutka, että Mauri ei ole noudattanut ohjesääntöä ja tänään me tarkastamme sen. Mauri! Nyt loppui likaveden kuljetus laittomasti meidän tontilla. Tää on just näin! Voisiko tää palautua? No minähän pistän kossupatteri, siinähän on energia. Juu, just hyvä. Törppä täyteen vaan. Kiitti. Se on Nipsnippe tässä, tervepä terve! Tällä kertaa voitte unohtaa suoratipussit kokonaan. Nämä ovat täysin tarpeettomia, sillä saman asian ja pesuun menevät bokserit. Se on nips, naps ja kahvi valmistuu. Mutta hei, jos sulla on tulossa hienoja vieraita, niin samassa taloudessa asuvan naishenkilön pitsipöksyt ovat oiva valinta siihen. Tulee pikkasen parempaa paahtoa, niin sanotusti.